Kiinteistöasennuksissa suojajohtimien jatkuvuusmittaukset tehdään jännitteettömässä laitteistossa. Mikäli tämä mittaus on ensimmäinen, joka suoritetaan, on varmistettava, että kaikki etukäteisvalmistelut mittausta varten on tehty. Valitaan oikea mitta-alue. Kiinnitetään mittajohtimet mittalaitteeseen. Tässä mittauksessa on yleensä käytettävä apumittajohtimia, joten kytketään apumittajohdin jo tässä vaiheessa mukaan. Kytketään mittausjohtimet yhteen. Valitaan mittalaitteesta mittajohtimien kalibrointi ja kalibroidaan mittajohtimet. Mittalaitteissa, joissa ei ole mittajohtimien kalibrointia, on mittajohtimien resistanssi merkittävä muistiin ja vähennettävä mittaustuloksista. Jos vaihdat apumittajohtimia tai mittapäitä mittauksen aikana, tulee kalibrointi suorittaa uudelleen käytettävillä varusteilla. Kytke mittausjohtimet testattavaan kohteeseen. Käynnistä mittaus. Lue mittaustulos ja vertaa tulosta vaadittuun mittausarvoon, joka useimmiten on alle 2 ohmia. Merkitse mittaustulos muistiin tai tallenna se laitteeseen. Mittaukset tehdään kattavina siten, että kaikki piirit ja laitteet on varmasti mitattu. Mikäli muita mittauksia ei suoriteta, palauta asennus alkuperäiseen tilaansa. Kiinteistöasennuksissa eristysresistanssin mittaukset tehdään jännitteettömässä laitteistossa. Mikäli tämä mittaus on ensimmäinen, joka suoritetaan, on varmistettava, että kaikki etukäteisvalmistelut mittausta varten on tehty. Kytketään vaiheet ja nolla yhteen elektronisten laitteiden vikaantumisen estämiseksi. Ennen mittauksen alkua varmistetaan, että kaikki mittausalueeseen kuuluvat kytkimet, johdon suoja ja vikavirtasuojat
ynnä muut sellaiset ovat ykkösasennossa ja sulakkeet kiinni kierrettyinä. Taajuusmuuttajien eristysvastusta ei ole syytä mitata. Valitaan oikea mitta-alue. Kiinnitetään mittajohtimet mittalaitteeseen. Koejännitteenä SELF- ja PELF-jännitteillä käytetään 250 voltin ja enintään 500 voltin pienjännitteellä 500 voltin tasajännitettä. Yli 500 voltin pienjännitteellä koejännite on 1000 volttia. On muistettava, että varsinkin paljon sähkövastuksia sisältävät asennukset voivat laitteiden eristysresistanssien summautuessa alittaa vaaditut arvot. Kytketään mittausjohtimet yhteen. Käynnistetään mittaus. Mittarin lukeman tulee näyttää oikosulkua ja tämän mittauksen tarkoitus onkin vain varmistua siitä, että mittauskytkentä on oikein ja että mittajohtimet sekä mahdolliset muut käytettävät komponentit ovat kunnossa. Kytke mittausjohtimet testattavaan kohteeseen. Käynnistä mittaus. Lue mittaustulos ja vertaa tulosta vaadittuun mittausarvoon. Hyväksyttävä eristysresistanssin arvo SELF- ja PELF-jännitteillä on yli 500 kiloohmia ja pienjännitteillä yli 1000 kiloohmia. Merkitse mittaustulos ylös tai tallenna se laitteen muistiin. Jos ylijännitesuojat tai muut laitteet todennäköisesti vaikuttavat testiin tai laitteet voivat rikkoutua testissä, irrotetaan ne ennen mittauksen suorittamista. Jos niitä ei kuitenkaan voida kohtuudella erottaa, voidaan koejännite pienjännitteellä pienentää 250 voltin tasajännitteeseen. Vaadittu eristysresistanssiarvo on tällöinkin 1000 kiloohmia. Mittaukset tehdään kattavina siten, että kaikki piirit ja laitteet on varmasti mitattu. Tulee muistaa myös kontaktori- ja relelähtöjen takaiset asennukset, jotka on mitattava erikseen tai sulkemalla kontaktori tai rele kerrallaan mittauskytkentää muuttamatta. Mikäli muita mittauksia ei tehdä, palauta asennus alkuperäiseen tilaansa. Käännetään kaikki käyttökytkimet nolla-asentoon. Varmistetaan kaikkien kosketussuojien, kansien ynnä muiden sellaisten paikallaan olo. Vaikka standardi ei edellytäkään, on kuitenkin järkevää vielä lopuksi mittaamalla varmistaa nolla- ja PE-johtimien yhdessä oleminen. Jos käyttöönottotarkastusta jatketaan ja suojajohtimien jatkuvuusmittaukset on myös suoritettu, kytketään jännite. Mitataan nolla- ja vaihejohtimien, suoja- ja vaihejohtimien sekä eri vaihejohtimien väliset jännitteet. TN-järjestelmässä syötön automaattinen poiskytkentä varmistetaan joko laskelmilla tai mittaamalla vikavirtapiirin impedanssi.
Impedanssin ja käyttöjännitteen arvoja hyväksi käyttäen määritellään valitun kohteen oikosulkuvirran arvo, jota sitten verrataan taulukkoarvoihin. Koska mittaukset tehdään ympäristön lämpötilassa ja käyttäen pieniä virtoja, todellisessa tilanteessa tapahtuva johtimien lämpenemisen vaikutus huomioidaan kertoimen avulla. Mittauksin saatujen impedanssiarvojen on oltava vain 4/5 laskelmissa käytettävistä raja-arvoista. Usein ammattilaisten kesken puhutaan vikavirtapiirin impedanssin sijaan vaadittavasta oikosulkuvirta-arvosta, ja tällöin mittauksin saadun oikosulkuvirran arvon on oltava 1,25 kertaa suurempi kuin laskennallinen arvo. Valitaan käytettävät mittajohtimet ja sopiva mittapää valitun mittauspisteen mukaan. Riittävään kosketussuojaukseen tulee kiinnittää erityistä huomiota, koska kyseessä on jännitteellisenä tehtävä mittaus. Valitaan oikea mitta-alue. Muista tehdä mittausvaiheen ja suojamaan väliltä. Joissain mittalaitteissa voidaan joutua tekemään kaksi mittausta, mikäli mittauspöytäkirjaan halutaan sekä impedanssin että oikosulkuvirran arvo. Kirjaa tulos tai tallenna se laitteen muistiin. Vertaa saatua tulosta taulukkoarvoihin. Vikavirtasuojaa käytetään yleensä joko henkilö- tai palosuojana. Vikavirtasuojan toiminta tulee testata testipainikkeesta sekä laukaisemalla vikavirtasuoja nimellistoimintavirrallaan. Yleisenä suosituksena pidetään myös toiminta-ajan mittaamista aina, vaikka se kaikissa tapauksissa ei olekaan standardin ehdoton vaatimus. Kiinnitetään mittajohtimet tai oikea mittapää mittalaitteeseen. Valitaan oikea mitta-alue huomioiden niin vikavirtasuojan tyyppi kuin nimellistoimintavirtakin. Suoritetaan mittaus.
verrataan saatua mittaustulosta toimintavirran osalta nimelliseen toimintavirtaan ja ajan osalta vaadittuun toiminta-aikaan. Merkitse mittaustulokset muistiin tai tallenna ne laitteeseen. Hiertosuunta on tarkastettava kaikista kolmivaiheisista keskuksista riippumatta siitä, lähteekö keskuksesta eteenpäin yhtään kolmivaiheryhmää. Kaikki kolmivaiheiset pistorasiat on tietenkin myös tarkastettava. Ennen kohteen asiakkaalle luovuttamista tulee vielä varmistaa kaikkien toimintojen oikeellisuus, muistaen toiminnalliset kokonaisuudet. Tulee myös varmistaa, että kohteen EMC-suojaus on tehty niitä koskevien vaatimusten mukaisesti. Varmistetaan lisäksi mittauspöytäkirjojen, dokumenttien, merkintöjen, huoltokirjan tai huolto- ja kunnossapito-ohjeiden olemassaolo. Käyttöönottotarkastuspöytäkirjaan on merkittävä seuraava mahdollinen määräaikaistarkastuksen ajankohta ja kohteen toteutuksessa noudatetut standardit. Annetaan käyttäjälle käytönopastus, jossa on muistettava maininta muun muassa vikavirtasuojien määrävälein tehtävästä toiminnan testauksesta.